Teräsvillan nopea palaaminen. Tässä kokeessa näytän, miten teräsvilla palaa nopeasti ja mitä sen massalle tapahtuu palamisreaktion aikana. Alussa punnitsemme teräsvillan. Saamme massaksi 104,68 grammaa. Mitä arvelet massalle tapahtuvan palamisen aikana? Tee ennuste eli hypoteesi. Laskeeko vai nouseeko massa vai muuttuuko se ollenkaan? Seuraavaksi poltamme teräsvillan. Palaessaan teräsvilla hajoaa helposti, joten on tärkeää yrittää saada kaikki putoavat palaset keitinlasiin. Ja sitten punnitus. Massa on nyt 104,7 grammaa, eli se on hieman noussut. Mikä olikaan ennusteesi? Mikä selittää massan nousun?